Terve! Minä olen Oulun suurlähettiläs ja tehtävänäni on kertoa, miksi sinun kannattaisi aloittaa loistelias ura ICT-alalla Oulussa. Ja sehän onkin helppo homma. Todennäköisesti sinäkin käytät tällä hetkellä Oulussa kehitettyä teknologiaa. Aivan kuten 3 miljardia ihmistä tällä telluksella. Niin niitä etuja. Asiaan. Meitä on täällä Suomen 5:nneksi suurimmassa kaupungissa yli 200 000. Eli täältä löydät kauppoja joka makuun, kulttuuririentoja ja tapahtumia heavy metallista Oulun kärppien peleihin. Lisäksi asut täällä kuin Kroisos, eli selvästi edullisemmin kuin Suomen muissa isoissa kaupungeissa. Ja niin lähellä luontoa. Ennen kaikkea voit luoda täällä aidosti kansainvälisen uran ICT-alalla. Tulevaisuuden autot, puettava äly, 5G, 6G ja muut langattomat teknologiat, peliala, esineiden internet, fintech, you name it, we've got it! Löydä uusi suunta elämääsi osoitteesta ictyöpaikat.oulu.com.